Ahdistushan on siis ajatus siitä, että jotain uhkaavaa tapahtuu tulevaisuudessa. Tai niin kuin sellainen pelko. Tai oikeastaan, että se on se, että ei tiedä, että miten tämä jännittävä tilanne tulee päättymään. Tai sitten peräti uskomusta, että mieli tietää, että tämä nyt tulee menemään pieleen. Ja sehän jatkuu tosi nopeasti se ketju ihan siis varmaan millisekunneissa. Että tämä esitys menee pieleen, kukaan ei tykkää musta, saan potkut. Ja sitten jos näitä lähtee pyörittämään, niin eihän se ole mikään ihme, että jännittää, koska kun ne ajatukset tulee sillä entä jos, niin taas kerran aivot reagoi siihen, kuten se olisi jo tapahtunut. On hyvin tyypillistä, että masennuksen kanssa yhtäaikaisesti voi esiintyä myös ahdistuneisuushäiriöitä. Ja erillisestä ahdistuneisuushäiriöstä puhutaan silloin, kun täyttyy ihan omat häiriökriteerit. Eli on olemassa esimerkiksi paniikkihäiriö, johon liittyy semmoista voimakasta kohtauksellista ahdistuneisuutta yhdessä hetkessä, joka nopeasti voimistuu. Ja siinä hetkessä on fyysisiä oireita, voi olla käsien tärinää ja vaikea hengittää ja painotunnetta rinnassa ja tuntee, että kuolee siihen paikkaan. Mutta ne menee onneksi myös nopeasti ohi. Ja kun tämmöiset tilanteet toistuu, joskus ilman mitään laukaisevaa tekijää, toistuu riittävän usein, niin puhutaan paniikkihäiriöstä. Masennuksen kanssa myös usein esiintyy niin sanottu yleistynyt ahdistuneisuushäiriö, jossa henkilöllä on taipumus murehtia asioista liiallisesti. Jonkinasteinen huolehtiminen kuuluu elämään ja kaikkien arkeen, mutta silloin kun puhutaan häiriötasoisesta huolehtimisesta, niin se on liiallista ja pienikin asia saa ajatukset karkaamaan katastrofiajatteluun ja se ahdistuneisuus on hyvin voimakasta ja siinäkin tyypillisesti esiintyy paljon fyysisiä oireita, mutta pidempikestoisesti kuin niissä paniikkikohtauksissa. Eli voi olla semmoista epämääräistä vatsakipua tai pyörrytyksen tunnetta tai vaikea hengittää. Lisäksi tyypillisiä on sosiaalisten tilanteiden pelko, johon liittyy vaikeus olla huomion kohteena, vaikeus olla ihmisten seurassa. Tyypillisesti esimerkiksi jos pitää esiintyä, mutta myös esimerkiksi syöminen muiden seurassa tai kirjoittaminen muiden seurassa tai tämä klassinen kahvikupin kantaminen voi tuntua semmoiselta jännittävältä suoritukselta, joka herättää voimakasta ahdistusta. Ja tässä taas niin kuin lieväasteisena sitä esiintyy hyvin yleisesti, mutta sitten puhutaan häiriöstä, kun se aidosti aiheuttaa semmoista kärsimystä, että on aivan sietämätöntä olla muiden kanssa tai suorastaan alkaa vältellä tilanteita, joissa joutuu olemaan muiden ihmisten kanssa. Esimerkiksi mullakin niin kuin esiintymisjännitys, niin sehän liittyy loppujen lopuksi siihen pelkoon, että tuunko mä niin kuin hyväksytyksi. Että jos tulisi joku moka esiintymissä, sehän on aina se niin kuin pelko siellä, että sitten mä kokisin häpeää ja lopulta se, että eristettäisikö mut niinku tästä yhteisöstä, että enkö mä riittäisikään esimerkiksi enää näille ihmisille tässä mun ympärille. Että mä oon saanut aika hyvin kiinni niinku siitä tunteesta, että sehän on siellä niinku lopulta siellä taustalla, että niinku sitä haluaa kuulua joukkoon. Näissä kaikissa ahdistuneisuushäiriöissä hoitona on tyypillisesti kognitiivinen psykoterapia yhdistettynä mielialalääkkeisiin. Se on usein semmoinen hoidon kulmakivi. Jotain pieniä eroja näissä voi olla. Lisäksi toteutetaan sen kognitiivisen terapian yhteydessä niin sanottua altistushoitoa, erityisesti jos on näitä pelko-oireita. Eli esimerkiksi juuri harjoitellaan yksin tai yhdessä terapeutin kanssa kulkemista siellä junassa tai mennään kauppakeskukseen tai mennään sosiaalisiin tilanteisiin ja vähitellen sitä harjoitteiden vaikeusastetta lisätään ja se on hyvin vaikuttava ja hyvin toimiva hoito. Olen aikaisemmin lukenutkin jo niin kuin esiintymistä tämmöisen jännityksen lieventämistekniikoita, kaikki hengittäminen ja tämän tyylinen, mutta se, mikä mulle oli tavallaan ihan uutta, mitä ollaan Jannan kanssa tehty, on se, että tehdäänkin tilaa sille jännittämiselle. Et sitä mä en ole koskaan vielä osannut tehdä, että isossa osassa ja niin kuin avainasemassa on ollut se, että okei, mua jännittää, mä hyväksyn sen, että mun ei tarvitse saada sitä pois, että sille voi tehdä tilaa. Me hyväksytään se, että se tunne on niin kuin normaali, että se ei ole vaarallinen.
Ja ehkä se jotenkin, että on tajunnut, että vaikka mä tunnen sitä tunnetta, niin se ei tarkoita, että se mun esitys menisi vaikka pilalle. Ja sitten me ollaan tehty paljon sellaista harjoittelua, että me niin kuin mietitään sitä, että missä se jännitys tuntuu, mikä alue ja minkä värinen se jännitys voisi olla, mikä lämpötila siinä on. Sitten ollaan harjoiteltu sitä, että niin kuin mielikuvallisesti, että miltä tuntuu, että jos sen tunteen ottaa tähän ja tarkastelee sitä, niin on se sitten jännitys tai ahdistus, mikä tahansa tunne, niin se, että jos sä saat siihen vähän etäisyyttä sillä, että sä tarkastelet sitä, niin se on tuonut siihen sitä moniulotteisuutta. Mun mielestä sekin on tosi tärkeää, että sä niinku haastat itseäsi, että vaikka tuntuisi, että jos olo on kurja, että no mä nyt tänään jätän noi illanistujaiset väliin, niin se, että sä silti meet, vaikka sun mieli sanoisi, että ei tänään ja nyt mä oon väsynyt, niin sä silti meet siitä ovesta ulos, koska yleensä siinä käy niin, että se pulma, mikä sulla sit sillä hetkellä onkin mielessä, niin ei se ratkea siellä kotona istumalla tai miettimällä ja murehtimalla, vaan se, että kun sä lähdet siitä ovesta ulos, niin yleensä se mieli seuraa perässä. Ahdistuneisuushäiriöiden suhteen läheisillä on tärkeä rooli siinä, että kannustaa ihmistä tekemään asioita, vaikka ne tuntuisi pelottavilta. Ahdistuneisuushäiriöön ei voi kuolla, vaikka se tuntuu siltä sillä hetkellä. Se tuntuu ihan hirveältä, mutta se kantava ajatus on, että minua jännittää tai ahdistaa ja voin mennä ulos. Minua jännittää ja voin mennä sinne junaan ja vaikka sitten läheisen kanssa yhdessä. Että sitä kautta, kun saa kokemuksia siitä, että onnistuu asioissa ja selviytyy niistä, niin asiat lähtee parempaan suuntaan. Ja mä näenkin sen tosi tärkeänä, että ne läheiset niin kun on siinä tukena, koska jos sulla ei ole sitä tukiverkkoa, niin onhan se niin kun kahta vaikeampaa siinä vaiheessa yrittää sitten niin kun kamppailla niiden omien tuntemuksien kanssa. Että se läheisten tuki on tosi tärkeää. Parhaiten mun mielestä läheiset pystyy niin kun tukemaan sillä tavalla, että ne osoittaa, että ne on siinä, että ne ei lähde minnekään, että mä seison tässä sun vierellä niin kauan, että sulla on parempi olo. Että se on oikeastaan niin kuin parasta, mitä sä voit saada. Ahdistuneisuus on myös hyödyllinen tunne jollain tasolla. Sitä on hyödyllistä oppia kuulostelemaan ja miettiä, mitä tämä kertoo, miksi juuri tässä elämäntilanteessa koen tätä ja onko tehnyt jotain elämänvalintoja, jotka ehkä on tätä aiheuttanut. Mä oon ainakin tehnyt tosi paljon työtä sen kanssa, että mä valitsen niin kuin ne tietyt osa-alueet elämässä ja ne mä valitsen niin kuin arvojen mukaan, että mitkä mulle on tärkeitä asioita ja mä pyrin keskittymään niihin. Ja totta kai sieltä aina nousee niin kuin näitä asioita, että mä haluaisin olla parempi tässä ja mä haluaisin tehdä näin ja näin, mutta sitten pyrkii vähän niin kuin ottamaan askelta taaksepäin, että hei, että mulla on tämä yksi ainut elämä, että mihin asioihin mä haluan tämän keskittää tämän mun ajan. Okei, ne oli nämä arvoasiat ja näitä kohti mä menen, nämä muut saa nyt jäädä vähän taka-alalle. Ja toisaalta ne on tämmöisiä konkreettisia valintoja, että mitä kohti mä haluan mennä.